No niin, vieressä mulla on Veijo, se Juha. Hyvää päivää, Veijo. Terve. Miten sun maailmasi jaksaa tänään? No nyt ollaan Raumalla. Mä oon ensimmäistä kertaa Bluesia filmfestivaaleilla. Kiitos vaan kutsusta. Ja täällä on ollut todella kivaa 2 päivää. Miten sä kuvailisit Rauman filmifestareita? Mun mielestä sopivan kokoinen. Siis niinku, tarkoitan just sillä sitä, että ei liian suuri. Että täällä on niinku, pysyy paketti hyvin kasassa ja omat velvollisuudet pysyy tarpeeksi pienenä, ettei tarvitse 24 tuntia vuorokaudessa olla tärkeänä, vaan esimerkiksi täällä on mun osaltani toissapäivänä näytettiin Matti-elokuva ja eilen Saippua Prinssi. Kävin juttelemassa ihmisten kanssa hyvin epävirallisesti, ja mikä oli tosi mukavaa ja saa niin kuin olla oma rento itsensä sillä lailla, että mitä puheita mä en osaakaan pitää, mutta että kävin toivottamassa ihmiset ja itseni tervetulleeksi ja puhuin jonkun verran elokuvasta ja omasta roolistani kyseisissä elokuvissa ja niin päin pois. Ja loppuaika sitten vapaata ja täällä on ollut vastaanotto ja ihmiset todella ystävällisiä ja kaikki on ollut ylenpalttista. Mitä sun työmaailmaa tällä hetkellä kuuluu? No Vares 2 eli V2 saatiin valmiiksi näyttelijöiden puolelta pari viikkoa sitten, jonka ensi-ilta on tammikuun 12. päivä. Ja sitten Kari Väänäsen käsikirjoittamaa ja ohjaamaa TV-sarjaa Taivaan tulet, mikä on vuoden projekti ollut. Alkoi viime lokakuussa ja loppuu nyt ensi lokakuussa. Niin sitä tässä vielä tehdään. Ja sitten syyskuussa ruvetaan tekemään Heavy Christmas joulurevyytä. Aha. Siitä tulee hauska. Sellaista ei ole Suomessa aikaisemmin tehty. Siinä on pelkkiä heavy biisejä ja muun muassa Stratovariuksen basisti Lauri Porra toimii kapellimestarina ja kasaa bändin. Ja siinä on live-bändi koko aika ja sitten siinä on Valtosen Puntti ja Uusitalon Tume ja minä ja Wallströmin Toni. Sitten ollaan hauskoja. Onko tässä nyt Lordin myötä käyty sillä keinoin, että Heavy alkaa olla joulukamaa jo Suomessa? Tämä ei liity Lordiin millään tavalla. Tämä idea tuli jo ennen Euroviisuvoittoa kyllä. Aha. Tämä on niin monella sektorilla tämä Heavy hyväksytty virallisesti. Suomihan on, jumalauta, Suomihan on maailman heavy maa tällä hetkellä. Alkaa olla jo, kyllästymiseen asti, mutta se on hauska genre. On. Ja hyvä musa. Ja kyllä. No miten noin muuten kesä on mennyt herraelämässä? No kesä on mennyt, niin kuin mä just äsken puhuin, kesä on mennyt työn merkeissä. Mutta nyt alkaa, kun mä täältä palaudun kotiin, niin nyt on 3 viikkoa lomaa ja syyskuussa taas viikoksi Kemijärvelle Väänäsen hoteisiin. Ja sitten on taas lomaa ja sitten vielä viikko lokakuussa Väänäsen hoteisiin, kunnes se sitten loppuu tämä Taivaan tulet -projekti, joka alkaa myöskin TV2 pyörimään tammikuussa. Sä oot aika onnellinen freelanceri siinä suhteessa, että sulla tuntuu työtä olevan. No, tämä vuosi on ollut työn täyteen, mistä mä olen erittäin onnellinen itsekin, täytyy koputtaa puuta. Että tälle vuodelle on pakkautunut töitä. Että viime vuosi oli paljon hiljaisempi, mutta mulla on ollut kyllä se onni, että kun mä oon freelanceri kuitenkin siitä lähtien, kun mä teatterikoulusta pääsin vuonna 1992, niin mulla on ollut puoli vuotta työttömyyttä. Että olen siitä iloinen. Toivottavasti on myöskin siinä on jotain omaakin ansiota, mutta onnenkauppaahan tämä on kuitenkin. Yksi juttu mun täytyy kuitenkin mainita, mikä oli huvittava. Vuonna 1994 kuvattiin Esa ja Vesa auringonlaskun ratsastajat, Aleksi Mäkelä ohjasi ja Harlin Selin tuotantoyhtiö silloin tuotti sen. Se oli ennen Solar Filmsia, niin me saatiin Jussi-palkinnot Aleksi Mäkelän kanssa kyseisestä elokuvasta. Mä sain miespääosasta ja Aleksi ohjauksesta, niin kummallekin niin puoli vuotta ei mitään duunia.
Me ihmeteltiin, että mitä tämä oikein on. Että luulisin, että nyt vasta niin niitä töitä tuleekin. Jälkeenpäin selvisi sitten, kun tapas kollegoita ja ihmisiä ja tollain noin, että en mä viittinyt sulle soittaa, kun mä ajattelin, että sä oot niin kiinni nyt, että mä en viittinyt sulle soittaa. Puoli vuotta mä olin himassa ja rein kattoon. Ja mä oon huono tyrkyttämään itseäni siis, eikä mä soitellut minnekään. Totta, mitä opimme tästä, kannattaa vaan helvetisti hillua. Niin just joo. Se menee. Joo. Mutta hei, miten sä luonnehtisit suomalaisen elokuvan tällä hetkellä ja elokuvan tulevaisuuden? Nyt on Suomessa kuitenkin mittavasti tehty uusia elokuvia ja pieni kansa, pieni maa, rahakanavat on kuitenkin aika tiukat. Miten sä luonnehtisit? Ollaanko nyt nousussa, laskussa vai välimaastossa? Mun on vaikea, mä en oikein, en mä tiedä, mutta siis kyllähän kotimainen elokuva mun mielestä voi hyvin tällä hetkellä. Ehdottomasti. Siis paljon paremmin kuin 10 vuotta sitten, paljon paremmin kuin, niin no, puhutaan nyt 10 vuodesta, mun mielestä suomalainen elokuva on voinut viimeiset 10 vuotta hyvin. Että justiin, kun puhuin Esasta ja Vesasta, niin justiin siihen aikaan oltiin siinä niin kuin aallonpohjassa, että silloinhan sitä niin kuin mentiin, jos joku meni katsomaan kotimaista elokuvaa, niin se meni sinne salaa lippasilmillä kaulukset pystyssä, ettei vaan kukaan näe. Että mutta kyllähän niin kuin itsetunto on noussut ja taso on noussut myöskin. Kyllä tänä päivänä kotimaassa tehdään mun mielestä ihan laadukasta elokuvaa. Totta kai helvetisti paskaahan tulee kanssa, mutta sehän kuuluu asiaan. Mutta kyllä mä näen tulevaisuuden oikein hyvänä mun mielestä. No Suomessa on muutamia leffoja ja muutamien tekijöiden leffoja breikannut suhteellisen hyviä ulkomailla, mutta ei siinä määrin mitä Rapankon on tapahtunut toisella puolella esimerkiksi Ruotsissa. Mistä sun mielestä se johtuu? Ruotsihan on niin kuin melkein jenkit. Sitä mä en tiedä mistä se johtuu, mutta ihan sama juttu musiikin kanssa, että Suomi on niin kuin näissä sekä musiikin että elokuvan puolella niin vielä hyvin pieni, vaikka maana ollaankin samankokoisia. Syytä mä en siihen tiedä. Miten sä ajattelisit sitä, että jos suomalainen liike-elämä alkaisi rahoittaa vähitellen tai uskaltaisi lähteä rahoittaa niin televisio- kuin elokuvatuotantoa, niin luuletko, että se antaisi potkua vähän alalle? Kyllä varmasti. Kyllähän rahaa tarvitaan näissä hommissa aina. Niin sinä kuin minäkin. Niin. Ja niin elokuva kuin musiikkikin. Aivan. Kyllä se fyrkka tätä juttua pyörittää aika pitkälle. Mutta kyllähän siis, nythän on todettu jo, että sanotaan musiikkimaailmassa, niin se on hyvä vientikamaa. Suomi tulee hyvin tunnetuksi musiikin kautta. Niin, miksi ei sitten ihmiset luottaisi elokuvamaailmaan? Se on kuitenkin audiovisuaalinen esitys ja missä se on paremmin kuin audiovisuaalisuudessa pääsee yritykset ynnä muutkin esille. Hyvä ja pitkä kysymys. Jäämme miettimään tätä. Kiitoksia paljon. Toivotetaan sinua hyvää syksyä. Kiitos paljon. Kiva. Moro moro.